Niin, tässä on kurkki, niin tämä on tehty semmoista rässin palasista, vahvoista, sanotaan 2,5 millistä, niin olen tämän tehnyt. Niin, Sitten tässä on hyvin eksoottisen näköinen lintu, tämä valkoinen. Mikäs tämä on? Joo, se on pyhä iiris, egyptiläinen pyhä lintu. Ja sitten täällä on metso. Siinä on metso, joo. Ja sitten siinä tulee kurki kanssa. Ja sitten nämä on tehty ihan pellikappaleista hitsaamalla. Kyllä, kyllä. Joo. Katsotaan sitten, täällä on nimittäin aika paljon tätä, näitä lintuja. Täällä keinun päällä on erittäin hauskan näköinen Lapin pöllö. Ja siellä reunoissa on tikat ja sitten siinä on musta varis. Joo. Ja sitten mihin me tullaan? Siinä on tikka kanssa. Ja täällä? Tää on kontrollikotka. Ja siellä on joku kyydissä. Harakka hypännyt sinne kyytiin. Näitä sun teoksia on ollut näytteillä Kaustisella muun muassa 90-luvun lopulla ja sitten vuonna 2000 ja sitten Helsingissä myöskin. Joo, ja paikallisesti, ja kyllä niitä on ollut ehkä kymmenkunta näyttelyä semmoista.